Morjesta, morjesta. Uuden videoaika ja nyt on erittäin huikea vanha maatila täällä Savonkorvessa, mitä lähdetään kuvaamaan. Eipä siinä kun aloitellaan. Niin, eli tässä varmaan vanhalla pellolla seison jälleen kerran ja tästä ajattelin aloittaa tämän videon. Täällä on ilmeisesti joku kaivokin. Kaivokin tässä näin. Tämmöiset siniset laatikot, pumppuja kohan nää lienee, niin mä muistan nää omasta nuoruudesta, että mä näin tällaisia. Maakunnan metalli. Siinä on kiviä raivattu pellolta. Erittäin syrjäinen paikka. Paikka on kyseessä ja mitähän muuta tästä saa sanoa. No, katsotaan mitä tulee vastaan. Siellä on ilmeisesti kellari. Veden vallassa on lattia. En lähde kömpimään sinne. Hetkonen, tuo on varmasti pumpu imuputki muuten. Se on siivillä päässä. Täällä on ainakin hevosvetosia. Kärryt on siinä ja oliko nää tukkien juontamiseen liittyvät? Vähän muistelisin näin. Eli katsotaan saadaanko selville, onko täällä ollut traktoreita ollenkaan tällä tilalla. Pärekatto on pohjilla ja peltikatto päällä. Minkälainen? No on se betonista varmaan. Katto valettu tuohon kellariin. Rotan myrkky. Siellä oikealla vähän näkyy talokin ja navetan rauniot on siinä. Katsotaan niitäkin lähemmin. Olisiko tää ollut sitten autotalli? Mahdollisesti. Renkkupullo on jäänyt siihen ovenkulmalle. Katsotaan taaketti. Täällä mitä mielenkiintoista näytettävää on. Ei oo. Melkoista koivua kasvaa jo pelto jo tällä hetkellä. Dodi. Sinne ylisille on selvästi jäänyt jotain. Jonkunnäköistä. Hetkonen, toi on kyllä toi keltainen tossa ainakin traktorikäyttöinen joku, koska siinä näkyy toi vetovarsiin tuleva toi tappi. Koitan nyt mahdollisimman tarkkaan käydä tän läpi. Tuonne turvakengät, ne pitäisi hommaa vielä.
siellä on tota roikkuu noi tukkisakset. Ihan parasta aikaa nyt kuvailla, että on valoa ja ei ole vielä heinikko tiellä. Jaha, täällä on sitten omenapuut ollut tähän rinteeseen istutettuna. Jonninmoinen kasa papanaakin. Tätä kun kattelin, niin toisessa ilmakuvassa oli vielä navetta katto ehjänä, toisessa oli jo romahtanut, että siitä nyt ei, no en osaa sanoa aikaa, että milloin on romahtanut. Tässä on selvästi sähköt tullut tähän pylvääseen joskus. Enää ei ole. Ja jälleen vuoren kilvet siihen istutettu. Katsotaas tosta. En tiedä kyllä kestääkö tuo puusilta osuus, mutta siitä ei ole kyllä hetkeen kulettu. Ei se ole ihan laho. Ei uskalla. Ei uskalla. On sen verran syrjissä ja yksinään liikenteessä. Kestää tovi ennen kuin apu löytyy. Joku auton renkas. Katsotaan päästäänkö tuonne alemmas. Tää on vähän talsiikku. Enää ollut kenkiä täyteen. Kenkiä täyteen lunta. Huhhuh. Aika karu olon. Joo, en lähde, kun tuot vettäkin tulee niskaan, mutta nähtiin tästä kumminkin tämän verran. Tässä täällä toisella puolella. Siitä on päässyt yli sille. Laitetaan tuo valo. Valo päällä. Siinä on joku öljysuodatinkin. Reitti tukossa. Mitä se tuo? Hevosen kenkiä. Aika tavalla.
Joo. En tiedä mitä täällä päädyssä olisi sitten ollut, mutta tuskinpa mitään. Ei mennä häkkää sinne. Joo, edes katso mitä vanhoja koneita tässä on. Seuraavaksi. Aha, tuokin on yksi kaiva. Se on useampi ollut. Olisiko tämä vanha kylvökone? Siinä on jotain rautaromua. Maaseudun kone. Vuosi on FE. Ai vitsi, tää on ollut kyllä upea. Upea pihapiiri tässä. Tää on semmoisen mäen päällä ja täällä on sauna. Saunatupa ollut. Jonkun verran aikaisemmin kun ois päässyt kuvaamaan, niin olisi ollut paljon enemmän nähtävää. Siellä on joku reki tullut ilmeisesti tuolta ullakolta alas. Luonnonkivi perustuksi. Sitä olisi ollut tien varressa, kun jatkas vielä tuonne pitemmälle, niin siellä on yksi toinenkin, mitä katseli, vanha tila. Mutta sen verran lunta vielä tuossa tiellä, että mä en nyt uskalla lähteä, niin täytyy katsoa sitten jossain vaiheessa. Jos liikkuu vielä täällä Savon seudulla, niin Savo Pohjois-Karjala rajamaitahan tämä on, niin sitten käy uudestaan. Siinä on puhelinlinja ilmeisesti tullut. Siellä on polttopuupuoli. Ja. Sittenhän me ei nähdä tästä tänne enempää. Pora on siinä ilmeisesti, vai mikä tämä? Juu. Sitten on puukäsityö höyläpenkki näkyy siinä. On jäänyt kanssa sinne kurjasti. Mopon ketjuja. Ei sitä tiedä, vaikka joku mopokin tuolla aitassa olisi. Ei voi tietää. Jaa, siinä on pyykinkuivausteline. Teline on siihen antautunut. Niin, tosiaan olihan tästä niittokonekin, siis onhan täällä ollut traktori kyllä joskus Wärtsilä. Komea aitta. Hieno tuo oviaukko tuossa. Ihan viimeisillä on sekin. Ai. Se on vissiin tainnut tulla tuo välipohja sisälle jo täällä. Vaan lukkoon se on aikoinaan jäänyt tämä. Tämä ei sitä ole murrettu. Ei ole murrettu, joo. Joo, kyllä on pahasti tullut, mutta on tavaraa. On metsurin kypärää.
ylhäällä on peltinen joku ilmeisesti lelujuttu ja pressulla on jossain vaiheessa yritetty pelastaa. Kenkiä ja vaikka mitä. Koitetaan katsoa kaikista noista oviaukoista, että mitä kaikkea sinne on jäänyt. Sinne nousee jotkut muuten siinä, niin hyvin paistaa aurinko kyllä tähän. Oho, niin on lattiakin pettänyt. Siellä on öljylamput katossa näkyy. Voi voi. Keittiön pöytä on paikallaan ja lauat rötköttää päällä. Kattolamppu on siinä. Siinä on lasten tommonen jääkiekkopeli. Kerätäs tämä vielä tuolta takaa. Nähtäisikö tuolta varjon puolelta yhtään paremmin? Se on totaalisesti romahtanut tuo harmi. Tää taas olla se keittiön puoli. Jaha. Ovi on auki. Takaovi. Keittokomero. Hyttysiä jo aika tavalla. Montakohan supii tuolla asustaa. Ei mitään, lähdetään se aitta katsomaan. On liian riski lähteä tuonne. Hetkinen, mikäs tässäkin on? En tiedä, ei se maha kaivo tuolla. Myyrän koloja on paljon tässä maassa. Onko tämä sitten ollut joku rakennus kanssa vai onko tähän kerätty sitten romuja roinaa? Siellä on tahkokivi. Ei näy mitään
vanhoja autoja missään metsällä. Mitenkäs tän kuvais? Pitäisikö tää kiertää eka ympäri ja sit kattoo sisään? Siinä on minkäs merkkinen fillari tässä. En tiedä. En saa selvää. Mikäs? Tiedä mistä nuo, eikö se on joku ratas on tuo tarakalle nostettu. No, sama se on kyllä tästä samalla katto. Moottorsahaaja. Mitä liettua ylhäällä, katsotaan jos päästään sinne kattoon. Polttopuuta. Aika vähissä jo. Polttopuut. Jotain lannoitteita on vielä jäänyt siihen. Tässä on nämä kutomiseen liittyvät puut, millähän nimellä ne mahtu kulkeekaan. Joo. Entäs tämä puoli? Sielläkin on vanha fillari ja tosi iso sähkömoottori. Saiskohan tuot takaa paremman kuvan? Kyllä sen verran heijastaa tuo, että ei oikein saa. Kyllä sitä on jossain vaiheessa yritetty vielä pelastaa noilla pressulla tämänkin kattoon, mutta upea ei pääse siitä mihinkään. Täällä nousee ja jotakin. Puskee. Maasta. Jaa, täällä on nämä vilja vai onko nämä perunalaatikot. Ja siinä on vanha vaaka. Tarttuu kiinni tuo. En tiedä mikä pensas tuo. Onks tässä laitteisto vielä takana? Oi, on. Täällä on tää tyyppikilpi se takana ja ottaako tarkennusta? 300 kiloa ja malli on kakkonen. Lahden Vaaka Oy. Siisti. Siisti on. Ne on muuten tuolta, näkyy tuolta ylhäältä tullut sitten näihin laareihin. Siellä on toinen puutorvi. Lähdetään katsoa sinne. Tässä tämä ovi. En tiedä, se ei auki. Ei siinä käymäläkään voi olla, kun ei sitä saa tyhjennetty. Mutta missä täällä on huussi? Toivottavasti me päästään vielä noin katsomaan.
Täällä on useampi moottorisaha näkyy. Ui, mitähän tuo ylhäällä? Mikä on merkiltään? Merkiltään nämä moottorisahat muuten. Tullut kahtoneeksi. Kieltämättä pikkasen arveluttaa. Mutta tänne asti kun on tultu, niin tämä olisi kiva näyttää. Siinä on vanhoja lastenvaunuja. Ja joku pönttö. Auton renkaita. Pihakeinua. Suksia on tuolla perällä. Ihan jonnin verran. Otetaan zoomilla. Tuolla. Oi, siellä on toinen. Eikö se taitaa olla ruki? Rukijämät siinä ja siinä on lasten vaunu taitaa olla kanssa. Tiedän mikä kannu on siinä. Siinä myöskin. Tosi vanhaa tavaraa ja osa varmasti ihan hyvääkin vielä. Se on menoa kyllä, jos tää romahtaa. Viinapulloja on jonnin verran. Jännä toi piikikäs härveli, mistä lienee. Siinä on joku kauppalaskennan kirja. Jes. Ups, sori. Se ei ollut kun noin keinuosat. Keinua otettu tänne katokseen. Nostetaan se takas pystyyn. Semmonen metalliosa tästä keinusta. No niin, täällä on hetekaa ja siellä on joku vanha kuvataulu ja tosi vanha. Oi kun on hieno talonpoikaissänky, puusänky tuolla. Ja lasten koulukirjoja, Lärdik Svenska kolmonen. Sitten on perämoottorin vaseliini. Upea. Siinä on hiiri vai rotta meni siellä. Meinasin säikähtää. Matkamuistoja reissulta. Meinasin kaatua. Kyllä, mutta
Upea paikka. Harmi, ettei tullut käytyä aikaisemmin ja nähtyä kaikkea kokonaisuudessaan, mutta ihan makea reissu oli tämä ja mä jatkan tästä vielä muutamalle paikalle, jos sais useamman videon tällä kuvauskerralla. Kiitos, että katsoitte ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja tykätkää ja kommentoikaa, niin se on ihan mukavaa ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!